No niin, tervetuloa mukaan. Oletko sä koskaan katunut jotain hätiköityä päätöstä? Tai ehkä harmitellut jotain tilaisuutta, joka meni sivusuun, koska et toiminut ajoissa? Tässä jaksossa me pureudutaan yhteen 1400 vuotta vanhaan, mutta ihan uskomattoman ajankohtaiseen viisauteen, joka tulee imaami Alilta. Ja aiheena on nimenomaan ajoituksen taito. Miten me sitten edetään? No, ensin me katsotaan, mikä on se tyhmyyden merkki, josta imaami Ali puhuu. Sitten syvennytään kiirehtimisen virheeseen ja katsotaan sitä ihan käytännön esimerkin kautta. Sen jälkeen tehdään tärkeä ero kiireen ja nopeuden välillä ja lopuksi kootaan kaikki yhteen siihen, mitä ajoituksen viisaus oikeastaan tarkoittaa. Okei, aloitetaan suoraan sieltä ytimestä, eli lausumasta, joka pistää meidät miettimään, miten ja ennen kaikkea, milloin me teemme päätöksiä. Tässä se on. Koko opetuksen ydin. Imam Ali siis nostaa esiin kaksi virhettä, se, että toimitaan liian aikaisin ja se, että jahkaillaan liian pitkään. Lähdetään nyt purkamaan tätä ensimmäistä osaa, eli kiirehtymisen vaaraa. Mitä se sitten ihan oikeasti tarkoittaa, että toimitaan ennen kuin olosuhteet ovat oikeat? Mistä sen voi tietää, että on liikkeellä liian aikaisin? Eli tässä ei ole kyse nopeudesta sinänsä. Kyse on siitä, että toimitaan ennenaikaisesti. Yritetään rakentaa jotain ilman, että perustukset on kunnolla valettu. Ja kuten lähde varoittaa, tällaisen kiireen lopputulos on usein katumus. Tehdään tämä vähän konkreettisemmaksi. Mietipä vaikka näitä. Poimit hedelmän, kun se on vielä raaka. Tai lääketieteen opiskelija yrittää toimia lääkärinä ilman tutkintoa. Tai armeija hyökkää ilman tiedustelua. Jokainen näistä on esimerkki toiminnasta, josta puuttuu se ihan olennainen edellytys onnistumiselle. Mutta tiedättekö, mikä tekee tästä kaikesta vielä selvempää? No, tarina tietenkin. Seuraavaksi kuullaan kertomus, joka todella herättää tämän opetuksen eloon. Tarinassa on siis imaami Ali, mies, jonka hän palkkaa, ja 2 dirhamin palkka. Ihan yksinkertainen tilanne, mutta kärsimättömyys tulee ja muuttaa kaiken. Ja tässä se juju piileekin. Lopputulos on siis ihan sama, mies saa 2 dirhamia, mutta se miten siihen päästiin muuttaa kaiken. Hänen toimintatapansa teki laillisesta palkkiosta laittoman saaliin. Opetus on siis todella selkeä. Hänen kärsimättömyytensä ei tuonut hänelle senttiäkään enempää rahaa, vaan se ainoastaan muutti hänen ansionsa sallitusta eli halaalista kielletyksi haramiksi. No, voisiko tästä nyt vetää sen johtopäätöksen, että älä koskaan kiirehdi? Ei ihan. Ja nyt tulee se tosi mielenkiintoinen ja tärkeä käänne. Tässä on se ihan keskeinen juttu. On olemassa 2 vauhtia. On negatiivinen kiire, joka on siis toimintaa ennen oikeaa hetkeä. Ja sitten on positiivinen nopeus, joka on päättävästä toimintaa juuri oikealla hetkellä. Kaikki on siis kiinni nimenomaan ajoituksesta. Ja sitten on niitä tilanteita, joissa nopea toiminta ei ole vain hyvä juttu, vaan se on suorastaan hyve. Esimerkiksi kun annat almuja, pyydät anteeksi tai autat sairasta. Näissä hetkissä viivyttely olisi se todellinen virhe. Näissä hetkissä nopeus on sitä, että tartutaan tilaisuuteen. Okei, nyt kun meillä on tämä tärkeä ero kiireen ja nopeuden välillä selvillä, voidaan koota palaset yhteen ja nähdä se koko kuva, se mitä ajoituksen viisaus todella on. Tämä on tavallaan sen kolikon toinen puoli, joka täydentää koko jutun. Kiirehtyminen on virhe, joo, mutta niin on myös jahkailu silloin, kun tilaisuuden ovi on jo auki ja pitäisi toimia. Todellinen viisaus on siis tasapainon taitoa. Se on sitä kykyä tunnistaa ne hetket, milloin pitää odottaa kärsivällisesti ja milloin taas pitää toimia päättäväisesti ja nopeasti. Se on sitä, että tietää milloin pitää painaa jarrua ja milloin kaasua. Ja vaikka tämä viisaus on 1400 vuotta vanha, se on ihan uskomattoman relevantti tänäkin päivänä. Se jättää meille kaikille pohdittavaksi yhden todella tärkeän kysymyksen. Missä sinä tarvitset omassa elämässäsi enemmän kärsivällisyyttä ja missä taas enemmän nopeutta? Kiitos, että olit mukana tässä pohdinnassa.